Joo. Kovasti ollut nyt opiskelua, niin ei ole pystynyt videoa tekemään. Mutta eilen olin Kalpa pelissä isän kanssa, niin Kalpa voitti Sportin 7-3. Oikein makia voitto oli. Hyvä peli. Kalpalla on ihan äärettömän kova draivi nyt. Ja no olisi pitänyt tässä vähän opiskella, mutta ei ole oikein nyt saanut aikaiseksi, kun on pitänyt opiskelijariennoissa olla. Mulla on yksi, kaksi, kolme, sitten mä sain neljännen merkin eilen ja viiennenkin sain. Sitten tänään olisi seksi, sitsit, tai mikä se on, esileikki, sitsit ja seksibileet, jotkut oudot. Yhtään tiedä mitä siellä on ja että voiko siellä edes kuvatakaan. Siis siellä on jotain esiintyjiä on lukivan. Ei kerrottu mitä siellä konkreettisesti on, niin vähän silleen nyt jäänyt jännittämään. Ja näin. Katsottiin tässä aiempia näitä 2001, 2021 vuodelta, niin ainakin jotain sitomiskuvia löytyi kalakukosta, joka on nykyään Konkassa. Ja mutta ei siinä. Katsotaan meiningit ihan jännityksellä. Kuvattaa Seksibileisiin. noi parhaimmat palat minusta. Mä otin kädestä kiinni hän katsoi, että merkattu mies, niin pääsi innokkaamme kintereille. Ja ei oo hirveet jonot, ei oo hirveet jonot. Saatu merkkiä kuin ennakkolipulla, nyt vituttaa. En jätä ees takkia narikkaan. Voi vittu, jotain paskaa karaokea. Häh? Joku kuvakisa. En tällässä ole mitään. Ai niin tässä joku. Joo. Hirvee mekkala. Tällä tanssilattiallakaan oikein jaksanut olla. Ja parlaskussa, niin kyllä me Hennan kanssa taistellaan sinne. Henna ei voi juoda alkoholia, kun sen korvat tinnittää. Tästä tulee Hennalle todella kovaa ilta. Oli pakko tilata koffi, kun ei liikaa metakkata. En ymmärrä, miten ne meinas ton pingon pitää tuolla nousukaraukassa, kun ei tuolla mahu edes niinku olee. Ihan tukossa. Tanssilattialla on kovaa menoa. Vittua, mitenkä täällä mahtuu jotain bingoa pelaamaan? Mä etenet yhtään mitään. Ei saatu kynää. Mä oon taaskaan voitettu. Lähellä oli se eka voittaa, mutta ne ei mennä Hennankaan laskuun. Sä et ois aloittaa, ei oo kehuun ikkuu.
oli ihan hauska tuo loppuesitys, että okei, siellä oli aika paljon populaa, jengiä hirveästi ahtaassa tilassa, niin siitä mä en tykännyt, mutta mä sain tänne tikkaristripparilta. Oli ensin miestrippari, sit sille oli valmiiksi valittu henkilö, jolle hän strippasi. Ja oikein villi esitys siinä heilutteli kikuli ihan niinku, nyt oli rajut showt, ihan ei mitään peitelty. Ja kikulia siinä naisen eessä heilutteli ja oli semmonen tarjoilija aluksi ja vettä tarjoilija. Tyylikkäästi pukeutunut hienot viikset ja vähän alkoi vaatetta lentää ja lopussa sitten niin naisen kädellä heilutteli sitä kikulia yleisölle. Niin ihan hyvä esitys. Ja sitten tuli tämä naistrippari, sitten se oli tämä opiskelija. Tämmöinen niin kuin kunnon jenkkiopiskelija asuu hällä ja hän sitten siinä vähän musaan tahissa niin akrobaattisia temppuja teki ja riisui sitä mekkoa ja tälleen. Sitten se, kun oli vetänyt esitystä, niin se minut otti sinne semmoisella huivilla, kiskas sinne lavalle. Sitten siinä oli penkki. Minä menin siihen penkkiin istumaan. Niin se siinä minulle antoi sylitanssia ja siinä niin kuin minun eessä riisui ne rintaliivit ja naamaan tissiä ja käsistä otti kiinni ja kädet siihen rinnalle. Ja siinä teki, pyllisteli ja tälleen, niin voi saakeli, kun muija suuttuu oikeasti ihan vituusti. Mutta ei siinä, se on vaan show. Se tämän tikkari, se imeskeli tätä siinä showssa. Ja se laittoi sen mulle suuhun. Se hetkeksi otti, pyöritteli sitä vähän omassa alapäässä. Sitten se antoi mulle sen. Niin se otti vielä toisen pojan toisen tuoliin ja antoi sille sen anaalitapin liukkariin. Sitten se laittoi sen, se toinen poika siis laittoi sen. Ja oikein villi show oli kyllä, että Henna jäi vähän sinne taaemmaksi, kun siellä eessä oli niin paljon porukkaa, niin Henna kerkesi lähteä pois. Mutta ihan hauska, hyvin niinku rohkeat esitykset oli tänään siellä ja pääsin osallistumaan strippishowhun yleisössä. Mutta semmonen seksibileet oli. Joo, eipä sinä nyt enää. Se Henna nyt on siitä niin suuttunut. Minä kerron, mitä kävi ja että vedettiin sieltä lavalta showhun ja eihän siinä nyt peruutella enää, että kun mä oon siihen eturiviin menin katsomaan ja minä en arvanna, että sitä otetaan sinne esitykseen mukaan ja sitten otettiin ja minä siihen nyt osallistuin ja niin sille voi mitään. En mä nyt niinku, mä oon naisen mies, mutta tollanen tapahtuma on, niin mä osallistun siihen ja mä niinku tietoisesti hakeudun minnekään strippipaareihin. Mä halusin käydä noi opiskelijabileet katsomassa ja nyt kävi näin ja sellainen kokemus sieltä. Joo, eipä mitään.